Ilveskeskuksen Jussi, terve. Tässä ollaan Sumpin keidossa kuusen luona ja tämmönen lyhyt klippi sellaisesta asiasta sain tiukan palautteen. Kiitos siitä, kiitos palautteesta. Palautetta todella saa aina laittaa ja näin päin pois, siinä ei ole mitään. Tämä palaute, johon nyt haluan vastata näin tätä kautta, koska palaute tuli nimimerkillä ja näin päin pois, niin mulla ei ole semmoista käsitystä, että kuka siellä on ollut takana, mutta mä vastaan näin videon kautta. Ehkä hän sitten katsoo tämän, tai sitten ei katso. Se on sitten pois minun käsistä, niin mä en pysty siihen sitten vaikuttaa. Mutta palaute koskee edellistä videota, eli pientä klippiä, missä mä viittasin pihailveskäyntien lisääntymiseen ja viittasin aikaisempiin teksteihin Ilveskeskuksen sivulla sekä YouTube-kanavalla olevaan pitempään pihailvesvideo, joka tehtiinkö se viime syksynä vai milloin me se tehtiin, mä en muista tuolla Harisen laavulla. No, so what? Sanoin siinä lyhyellä klipillä, että ilvespopulaatio on kasvanut, koska sitä ei ole saanut muutamaan vuoteen metsästä. Tämä oli palauttajantajan mielestä selkeä kannanotto ilveksen metsästyksen niin kuin puolesta ja tahtotila siitä, että sitä pitää, niin kuin minun mielipide siitä, että sitä pitää saada metsästä. En itse näe kyllä, en osaa ajatella sitä noin. Ja kun on kuunnellut sitä parikin kertaa sen jälkeen, niin en mielestäni kyllä ota kantaa siinä niin kuin puolesta tai vastaan, vaan kerron muuttuvan tekijän, joka vaikuttaa siihen, jolla ilvespopulaatio pienenee ja jos ei sitä tehdä, niin se suurenee. Se on vain yksi tekijä, mutta se on aika merkittävä tekijä tuo metsästys, niin kuin, jolla säädellään ilveskannan kokoa valtakunnallisesti, mutta myös alueellisesti. No, tälleen kuitenkin tuli, mutta muistutan siitä palautteen antajata ja miksei tietysti kaikkia muitakin, että se meidän pyrkimys Ilveskeskuksen ja silloin myös tietysti minun ja ketä meitä tässä toiminnassa on mukana, pyrkimys on ihan yksiselitteisesti se, että me ei oteta kantaa tapahtumiin puolesta tai vastaan, vaan meidän tehtävä on sillä ymmärryksellä, mitä meillä on niin kuin kertynyt vuosien mittaan ja itselläni yli 30 vuoden aikana niin kuin ilveksen käyttäytymisestä, niin tuoda esiin sitä, että miten ilves näkee sen tilanteen, missä se silloin itse kulloinkin on. Ja me niin kuin tarkoitan sillä sitä, että me katsotaan niin kuin ilveksen silmistä sitä tilannetta ja näin päin pois. En kiistä ollenkaan 90-luvun puolivälissä, siellä 5, 94, 95, 96 ilvespopulaatio oli paljon pienempi valtakunnallisesti ja totta kai silloin myös alueellisesti, niin otin kantaa kyllä mediassa, eli silloin lehdistössä pääsääntöisesti joskus ehkä radiossakin siihen, että ilvestä ei pidä metsästää. Mun mielestä se oli perusteltu silloin, jos kanta on 500-600 yksilöä koko valtakunnan alueella, niin kyseessähän on ihan selkeästi uhanalainen eläin silloin. Nyt tilanne on muuttunut, mutta silti me olen lopettanut niin kuin aikoinaan jo reilu parikymmentä vuotta sitten niin kuin kannanoton puolesta tai vastaan tässä niin kuin tilanteessa. Ja näin me on eletty tämän kanssa ja näin me tullaan toimimaan jatkossakin. Eli se, mitä mä sanoin siinä, oli minun ymmärryksen mukaan pelkkä yksi muuttuja, joka vaikuttaa ilvespopulaation kokoon kielteisesti tai myönteisesti. Jos metsästetään, niin se vähentää populaatiota, jos ei metsästetä, niin se lisää populaatiota ilveksellä. Näin, mutta ei sen enempää. Nyt mä oon vastannut palautteen lähettäjälle näin niin kuin julkisesti ja tämän kuulee sitä kaikki muutkin ja saa itse tehdä sen päätelmän siinä sitten, että katsottuaan sen videon, että otinko mä siinä kantaa metsästyksen puolesta tai metsästystä vastaan. Sen jätän teille arvottavaksi, tai ei sitä tarvitse ei arpoa, vaan päätettäväksi, että mikä se teidän mielipide siinä on. Mutta näin, tällaisia tulee ja toden totta palautetta saa laittaa, että ei me säikähetä sitä ja me perustellaan kyllä se, miksi me ollaan toimittu tai miksi mä olen toiminut tai sanonut, miksi mä olen sanonut jotenkin ilvekseen liittyen tai jotain muuta siihen asiaan liittyvää, niin kyllä mä perustelen ne sitten asialliseen palautteeseen ja näin päin pois, niin varmasti vastataan jotenkin sitten näin. Mutta kaikkea hyvää ja
tässä jatkan retkeä vielä. Vettä satelee pikkusen tuossa. No ei nyt just ihan nyt, mutta märkää vähän on. Todella mahtava retkekeli ja näin päin pois. Käykää metässä, nauttikaa luonnosta ja tehkää kaikkea kivaa. Ilveskeskuksen Jussi kiittää. Palataan seuraavalla videolla asiaan. Ja no Itikkakin siinä pärräilee. Moi!